Okei, long time no see. Terveisiä täältä Busanista. Me ajateltiin, että nyt olisi hyvä aika taas päivittää näitä kuulumisia ja olisi ehkä ollut hyvä aika päivittää jo aikaisemmin, mutta sairastumista ja muiden tämmöisten asioiden takia tämä on taas vähän venähtänyt. Ja tästä sairastumisesta päästäänkin aasisillan kautta tähän mediaa kuohuttaneeseen MERS-virukseen, joka ei tosiaan näy täällä Busanissa katukuvassa mitenkään. Ehkä niinku muutamalla ihmisellä enemmän on maski naamassa tuolla metrossa, mutta muuten ei kyllä näy mitenkään. Varsinkin kun seuraa Suomessa olevia uutisia, niin siellä ehkä vähän paisutellaan asioita sillä tavalla, niin kuin ne ei ehkä oo. Tai no on ne ehkä silleen, mutta sitten otetaan aina ne pahimmat mahdolliset luvut. Ja sanotaan, että 1700 on altistunut virukselle ja tällä tavalla, vaikka oikeasti sen verran vaan karanteenissa ihan vaan varovaisuuden vuoksi. Koulujakin on suljettu, mutta se on ollut ihan niiden rehtoreiden oma päätös, että siellä ei ole niinku mitään semmoista epidemiaa oikeasti olemassa. Jep. Mutta nyt vähän sitten ehkä iloisempiin aiheisiin ja näihin asioihin, mitä me ollaan täällä taas tehty, mitkä saattaisi ehkä teitä kiinnostaa. Ja tuossa parisen viikkoa sitten me käytiin esimerkiksi koirakahvilassa, joka oli aika mielenkiintoinen kokemus. Kaikkihan tietää, Suomessakin on näitä kissakahviloita, mutta on Tampereella. Ja sitten me tykätään enempi koirista, joten me päätettiin sitten lähteä tuonne Nampoon koirakahvilaan. Ja me odotettiin sitä tosi paljon, koska meillä on ikävä kaikkia kotona odottavia koiraystäviä. Joten me sitten päädyttiin tämmöiseen kahvilaan. Ja siellä nyt oli semmonen 20 koiraa, isoa pientä. Mutta koska ne kaikki oli aika tottuneita siihen, että siellä pyörii koko ajan ihmisiä, niin ne ei ollut ihan hirveän kiinnostuneita siitä rapsuttamisesta suuri osa. Ideana kuulostaa tosi hyvältä, mutta koska tämä paikka, missä tämä koirakahvila sijaitsee, on tosi vilkkaalla alueella, missä ei tämmöistä mitään puistoaluetta ole, niin nämä koirat ei valitettavasti niin kuin päiväaikana pääse mihinkään pihalle, mikä tarkoittaa sitten sitä, että ne tekee tarpeensa sinne kahvilaan. Että hyvä idea, mutta käytännössä ei välttämättä ihan niin viihtyisä kuitenkaan. Ollaan kanssa kuljettu vähän Busanin karttaa ympäri, ollaan käyty muun muassa vuoren huipulla katsomassa hienoja maisemia illalla ja sitten ollaan käyty Taejongdae puistossa, joka on, olisikohan se Korean eteläisin kärki? Kai. Ainakin tämä alueen eteläisin kärki, josta näkee tyyli Japani. Ja aika mahtavia rantakallioita ja silleen. Täällä on tapana yliopistoilla järjestää festivaali joka lukukausi, mutta mun yliopistolla valitettavasti oli tänä keväänä vaan urheilufestivaali, joten me sitten sniikkailtiin parin muun yliopiston festareille ja käytiin katsomassa muun muassa Psyta. Vai miten se nyt oikeesti lausutaankaan? Psy. Ja mitä muuta me nähtiin? Sista. Eli K-popia on tullut nähtyä ilmaiseksi ja ihan siistiä oli päästä katsoa Psyta. Suomessa se tunnetaan lähinnä sitä Gangnam Stylesta, mutta täällä Koreassa Psylla on ihan älyttömän paljon enempi hittejä. Niin, Gangnam Style taisi olla tyyliin 6. levyn sinkku. Että huomasi siitä, kun katsoi hänen esiintymistään, niin oli kyllä ihan mahtavan karismaattinen show ja kaikki laulu mukana ihan jokaisessa biisissä, että meillä on kyllä länsimaissa hieman vääristynyt kuva kyseisestä artistista, ainakin minun mielestäni.
ilta oltiin syömässä illallista ja sitten kuultiin pari Jannun puhua ja oltiin, että onkohan tuo Tanskaa vai onkohan tuo Ruotsia. Ja mentiin sitten puhumaan niille janttereille, niin 2 ruotsalaista turistia, jotka oliko ne ensin ollut Vietnamissa? Ne oli ensin ollut Vietnamissa ja sitten ne oli tullut Koreaan ja ne vaikutti vähän siltä, että ne saattaisi kaivata opasta ja mehän sitten oltiin jo menossa kotiin, mutta sitten päädyttiinkin viettämään näiden ruotsalaisten kanssa iltaa ja käytiin muun muassa Suomi-Ruotsi beer pong ottelu ja voitettiin. Kiitos minun. Ja siitä sitten ilta jatkui vielä tonne karaoken puolelle, että oli kyllä hauska tavata nämä tyypit, että terveisiä heille voisi lähettää milläs kielellä me lähetettäisiin. Heisan! Joo, Christopher on Anton. Heisan, but heisan. Okei, selvä homma. Se niistä ruotsalaisista sitten. Lähtö lähenee ja nyt pitäisi viimeistään tehdä kaikkea mielenkiintoista, mutta valitettavasti se on vaan fakta, että kun vieraaseen maahan menee, niin aluksi kaikki on tosi uutta ja jännää, mutta jossain vaiheessa se kaikki muuttuu aika lailla arjeksi. Mut joo, olisiko siinä ollut tarpeeksi juttua tälle videolle? Takaisin tullaan sit heinäkuun puolessa välissä. Ja eiköhän varmaan vielä siinäkin vaiheessa tehdä lisää videoita, että täällä ollessa ei ihan hirveästi tee mieli istua kämpillä ja editoida näitä videoita, että eikä me saisi sitä Suomen puolellekin vielä jonkin verran materiaalia. Kyllä. Jes, no niin, palataan asiaan. Moikka!